aakkoset ja äänteet. Aakkoset ja äänteet. Aakkoset, alphabets, äänteet, how to pronounce them. Isokirjain, A, pienikirjain, A, ja ääntäminen, A, A. Mikä sun nimi on? Miten sun etunimi kirjoitetaan? Mun nimi on Marja ja mun nimi kirjoitetaan M A R J A. Miten sun etunimi kirjoitetaan? Mun sukunimi on Ahola. Se kirjoitetaan A H O L A. Miten sun sukunimi kirjoitetaan? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V kaksois V X Y Z ruotsalainen O Ä Ö. Mikä on sun äidin nimi? Miten se kirjoitetaan? Mikä on sun kotikaupungin nimi? Miten se kirjoitetaan? Mun äidin nimi on Leena. Se kirjoitetaan L-E-E-N-A. Ja mun kotikaupungin nimi on Valkeakoski. Se kirjoitetaan V-A-L-K-E-A-K-O-S-K-I. Miten sun kotikaupunki kirjoitetaan? Mikä on sun hyvän ystävän nimi? Miten se kirjoitetaan? Voit treenata paljon esimerkiksi ystävän kanssa. Tässä on suomen kielen konsonantit. Konsonantit. Ja missä paikassa täällä suussa sinä puhut, voit treenata paljon. Täällä huulissa on P, P, tai pehmeä B, B, P ja B. Kieli tarvitset, kun puhut T. T. Kieli ja hampaat. T. Ja sitten me menemme tänne taaksepäin. T. D. L. R. R. Vähän taaksepäin. R. S, S,
ja N. N. Täällä on myös M. M. Huulissa. Ja V. V. Ja F. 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 Menemme vähän taaksepäin. Siellä on J. J. Vähän aggressiivinen. J. Ha? Täällä. Ko. Ko. Ja G. G. Vaikea monelle on tämä äng, äng. Se on esimerkiksi Helsingissä kaupungilla äng, ng, ng, täällä. Ja sitten me menemme vielä ihan alas ho, ho. Se on Suomessa aika pieni. Ja voi olla yksi tai tupla. Kuka? Kukka. Pieni break. Kukka on kaksi koota. Tapa. Tappaa. Mato. Matto. Sama. Sammal. Kana. Kannu. Kala. Kallis. Ja. Ja. Pori. Porras. Bataatti. Kasi. Kassi. Vuosi. Fiksu. Kirja. Gaala. Helsingissä. Heti. Hyvä. Sitten katsotaan, nämä ovat vokaalit. Vokaalit, suomen kielen vokaalit. Aloitetaan vaikeasta. Laita suu vähän pieneksi ja tältä energia. Y. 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 Vähän relax. Uu. Uu. Ja vähän aggressiivinen energia. Ö. Ö. Uu. Ö. Ja vielä vähän iso pyöreä suu. O. O. U. O. Ja A. A. Iso suu. Vähän hymyile. Ja relax. A. Aggressiivinen energia. Ä. Ä. Äiti. Ja sitten vielä hymyile. Hymyile. E. E. Ja I. I. E. I. Hyvä. Meillä on monta kombinaatiota. Kaikki eivät toimi, mutta esimerkiksi ääi, äiti on ihan ok. Voi olla vokaali plus vokaali. Ja joskus on kaksi vokaalia, joskus kolme vokaalia, joskus myös neljä vokaalia, esimerkiksi kaiuissa, tauoissa on vähän sellaisia sanoja, mutta tosi usein kaksi vokaalia yhdessä. A, I, 50%
puhutaan diftongeista, on tämän tyyppisiä. Y on ok, mutta ei voi sanoa iö. Ei ole sana. Sä näet öi, ok, mutta ei iö. Ei voi sanoa. Esimerkiksi aika, koira, uida, uida, äiti, öisin, hyi, keino, kaunis, koulu, käydä, köyhä, hiukan, neula, kieli, tuoli, syödä, syödä. Okei, nyt treenataan. Tiedätkö sanoja, joissa on A? Auttaa, antaa. Ja tässä, tiedätkö mikä tämä on? Se on yksi kukka. Apila. Se on apila. B. Mitä sanoja tiedät? Ei ole originaali suomen sana. On tosi vähän sanoja. Bussi. Esimerkiksi. Se myös ei ole paljon suomen kielen sanoja. Esimerkiksi tässä on karavaan, karavan paikka. Suomeksi voi sanoa karavaanari tai sitten vaikka lämpötila, Celsius. Mutta ei ole suomen sanoja paljon. Sama juttu, D, deodorantti, puhekielellä dödö. Ei ole paljon sanoja. E, sä sanot E. Tässä on pari sanaa. Mitä sanoja sä tiedät? Mikä on yesterday? Se on eilen. Ja täällä on yksi kukka, jonka nimi on elämänlanka. Elämänlanka. Ja myös F on tosi vähän sanoja suomeksi. Fahrenheit, fasaani, farssi. Ei paljon sanoja, tosi vähän suomeksi. Ja mikäs tämä on? Nuoret tekevät näitä kaupungilla moneen paikkaan. Se on graffitti ja sitten ehkä yksi kivi, granaatti. Tai voi olla omena, granaatti, omena. Mutta myös tosi, tosi vähän suomen sanoja. H-sanoja on aika paljon. Mitä sanoja tiedät H-kirjaimella? Tässä on heinäpelto. Puhu heinäpelto. H-heinäpelto. Tässä on hiekka. Tässä on, niin, mitä tässä on? On heinäpaali. Tuolla on hanhi. Toi on varmaan Kanadan hanhi, toi malli. Ne kakkaavat tosi paljon. Tässä on i, ja mä ajattelin, että tämä olisi ilta. Mutta mitä sanoja tiedät vielä lisää? Iloinen, iloinen.
ehkä. Ihme, miracle, ihme voisi olla. On ihan monta sanaa myös iillä. Vähän aggressiivisempi kirjain on ji. Ja tässä on esimerkiksi muutama sana. Mitäs nämä ovat? Järvi. Tässä on järvi. Ja tässä on joki. Joki. Ja puun ne maan sisään menee. Puu ottaa vettä näillä. Tiedätkö, mikä se on? Juuri. Juuri. Se on juuri. K-sanoja on tosi paljon. Minä otin kuvia metsästä ja huomasin, että tosi paljon on K-sanoja suomen kielessä. Tiedätkö, mitä nämä ovat? Mikä puu tässä on? K. Koivu. Tässä on koppakuoriainen. Koppakuoriainen. Laitetaan tuohon väliviiva. Täällä on kivi. Tässä on kaura. Ehkä sinä syöt kaurapuuroa. Se on kaura. Tässä on monta. Esimerkiksi mänty ja kuusi puussa on tämä. Se on käpy. Se on käpy. Tämä on tosi vanha. Tuolla näkyy, jos katsot tarkasti, 1890 vuonna rakennettu. Tosi vanha kellari. Siellä oli perunat ja ehkä porkkanat talven ajan. Täällä ehkä orava asuu. Se on kolo. Se on puun kolo. Ja tämä oksa tässä on kuollut. Kuollut. Se on kuollut oksa. Ja kun puu kaatuu, jää kanto. Kanto on kanto. Täällä vene. Vene on kiinni. Se on köysi ja ehkä sana kiinni on myös k-sana. Ja sitten meillä on vielä kaivuri, kaivuri. Ja täällä on kivi, on kivi. Se on kivi. Täällä on paljon k-sanoja, k. Sitten on L. L. Mitä L-sanoja sinä tiedät? Tässä on yksi puu. Puun nimi on leppä. Tässä materiaali on lauta. Täällä on leikkipuisto. Ja tämä instrumentti, lapset laskevat mäkeä, se on liukumäki. Nimi on liukumäki leikkipuistossa. Tämän puun nimi on lehtikuusi. Ja tässä on vanha lato. Lato, tämä vanha talo, jossa sisällä on heinää. Ja sitten on lamppu. Lamppu, katulamppu on esimerkiksi pihalla. M. M. Täällä on mies ja tässä on maata. Maata. Tai multaa, se musta maa, multaa. Siellä on myös juuria, mutta
maata ja multaa on siellä. Mikäs marja tämä on? Se on marja. Myös minun nimi on Marja. Ja mansikka. Mansikka on tämä. N. Nyt tiedätkö sanoja, jotka alkavat kirjaimella N? Mikä tämä on? Kuusen neulanen. Tämä on terveellinen ruoka. Voit tehdä siitä esimerkiksi teetä, mutta se polttaa, jos kosket. Se on nokkonen. Täällä on naavaa. Se on kuin puun parta. Siellä kasvaa naavaa. Ja lehmät asuvat. Lehmän koti. Se on navetta. Se on navetta. Vielä on kirjaimia O, kun on syntymäpäivä. Mitä sä puhut? Paljon onnea. Onnea. Tämä kukka on ohdake. Se tarttuu kiinni helposti. Se on ohdake. Se on ohdake. P. Mitä P-sanoja sinä tiedät? Tässä on pyöräteline. Pyöräteline. Täällä on polku. Mikä tämä on? Se on penkki. Ja mihin posti tulee, se on postilaatikko. Postilaatikko. Tämä kukka on päivän kakkara. Päivän kakkara. Ja sitten field. Pelto. Se on pelto. Ja täällä on vielä yksi puu. Tiedätkö, mikä tämä puu on? Se on pihlaja. Pihlajapuu. Syksyllä tulee punaiset marjat pihlajaan. No mikä tämä on? Se alkaa Q-kirjaimella. Ja me sanotaan, että se on QR-koodi. QR-koodi. Ja se on siis QR-koodi. Esimerkiksi näin. Ei ole suomeksi paljon sanoja. R. Se on monelle vaikea, jos ei omassa äidinkielessä ole R. Se on vaikka kadr, voit löytää sen paikan sieltä suusta. Tässä on rappuset. Täällä on roskis, monta roskista. Ja tässä on voi ei, metsässä joku on jättänyt metsään roskia. Roska. S. Suomen S on helppo, koska on vain yksi S. Mitä sanoja tiedät? Suojatie. Silta. Tiedätkö tämän? Sammal. Tämä on, ei ole järvi, ei ole meri. Ei ole lampi, vaan se on ihan pieni lampi. Sillä on oma nimi, se on suvanto. Se on suvanto. Tämä kukka on sinikello. Se on sinikello. Lintu on sorsa. Ja tämä kasvi on saniainen. Se on saniainen. S.
Ja sitten T, no tietysti meillä on ihan T, mutta voi olla traktori on tuossa, traktori on pellolla, T. T. U, pyöreä suu, U. Täällä on usva, tällainen ihan kevyt, ei ole sumu, vaan on vähän sumua, se on usva. Tässä on umpikatu ei jatku, se stoppaa. Ja tässä on järvessä ulpukka, tämä keltainen kukka. Ulpukka. V. Mitä V-sanoja tiedät? Vaahtera. Tässä on viinimarja. Mikäs tämä on? Se on vene. Xylitol. En tiedä muita sanoja. Xylitol lukee tässä. Ei ole paljon. Ja sitten seuraava sana on suomeksi monta sanaa ja vähän vaikea vokaali. Tämä mies on yksin. Ja nämä ihmiset ovat yhdessä. Ehkä sellaisia sanoja. Yöllä. Se on vaikea vokaali. Zeta. En keksi suomalaisia sanoja, mutta esimerkiksi sanassa pizza me sanomme näin, tai sitten tämä on zombie, se on zombi, mutta ei ole originaali suomeksi. Ja myös O, ruotsalainen O, ei ole suomalaisia sanoja, mutta Turku on Åbo ruotsiksi. Sitten voi olla joku sellainen miehen nimi, esimerkiksi Åke, mutta suomen sanoja ei ole. Ja vielä ää, niin kuin äiti. Ää, suu on iso ja rento. Äiti. Ja voice, se on ääni. Ja vielä ö on viimeinen kirjain ja vokaali. Esimerkiksi öljy. Ö. Öisin öljy. Nyt voit treenata aakkosia. Kiitos kun katsoit. Moi moi!